Eläinlääkäri on ammatti, jonka harjoittamiseen tarvitaan Suomessa eläinlääketieteen lisensiaatin E-tutkinto. Se on ylempi korkeakoulututkinto, jonka voi suorittaa Helsingin yliopiston eläinlääketieteellisessä tiedekunnassa. Tutkinnon nimi on poikkeuksellisesti lisensiaatti eikä maisteri siksi, koska se on muita ylempiä korkeakoulututkintoja laajempi. Opiskelu eläinlääkäriksi kestää noin 6 vuotta. Laajuudeltaan eläinlääkärin tutkinto on 360 opintopistettä. Opiskelijat saavuttavat välissä eläinlääketieteen kandidaatin ELK-arvon, joka ei kuitenkaan ole varsinainen tutkinto. Eläinlääketieteen kandidaatti saa väliaikaiset eläinlääkärin oikeudet yleensä 5. vuosikurssilla. Eläinlääketieteen lisensiaatti voi ammatillisena jatkotutkintona suorittaa suomalaisen erikoiseläinlääkärin tutkinnon tai kansainvälisen diplomaatin tutkinnon tai akateemisena jatkotutkintona väitellä eläinlääketieteen tohtoriksi. ELT-eläinlääketieteen kandidaattiyhdistys EKI ry IFSA Finland, kansainvälisen eläinlääketieteen opiskelijoiden järjestön Suomen jaosto. Suomessa on noin 1750 eläinlääkäriä. Elintarviketurvallisuusvirasto Evira laillistaa eläinlääkärin ammattia Suomessa harjoittavat. Evira tekee päätöksiä ja vastaanottaa ilmoituksia koskien väliaikaista ammatinharjoittamisoikeutta. Evira myös valvoo eläinlääkäreitä. Eläinlääkäreistä suurin osa työskentelee kunnaneläinlääkäreinä ja yksityiseläinlääkäreinä. Eläinlääkärin alat eläinlääkäri voi työskennellä monissa tehtävissä. Tutkijat tutkivat jotakin eläinlääketieteeseen liittyvää asiaa. Usein opettavat yliopistossa ja tekevät väitöskirjaa tai väitöskirjan jälkeistä tutkimusta hevoseläinlääkäri potilaina hevoset, pieneläinlääkäri potilaina lähinnä koirat ja kissat, mutta myös eksoottisemmat eläimet, kuten jyrsijät, siilit, linnut, matelijat ja kalat. Työskentelypaikkana usein pieneläinklinikka virkamies työskentelee esimerkiksi ministeriössä tai virkaeläinlääkärinä, kunnaneläinlääkäri tai tarkastuseläinlääkäri, tuotantoeläinlääkäri tai suureläinlääkäri potilaina esimerkiksi lehmät, siat ja lampaat. Eläinlääkäri lääketeollisuudessa työskentelee asiantuntijana eläinlääkkeisiin liittyvissä tehtävissä elintarvikehygienian parissa. Tarkastuseläinlääkärit ja elintarvikehygienikot valvovat esimerkiksi teurastamoiden toimintaa. Laboratorioeläinlääkäri työskentelee laboratoriossa. Erikoistuminen eläinlääkäri, joka on erikoistunut johonkin alaan, kutsutaan erikoiseläinlääkäriksi. Tieteellisen ja ammatillisen jatkotutkinnon suorittaminen kestää noin 4 vuotta. Eläinlääkäri voi erikoistua 6 eri alaan, joita ovat pieneläinsairaudet, hevossairaudet, tuotantoeläinten terveyden ja sairaudenhoito, ympäristöterveydenhuolto, elintarvikehygienia, tarttuvat eläinsairaudet, tietokoneohjelmat. Monet eläinlääkärit käyttävät työssään tietokoneohjelmia. Eläinlääkäriohjelmat sisältävät keskeiset yksittäisen eläinlääkärin tai eläinklinikan potilastiedot. Ohjelmat käsittelevät yleensä myös laskutuksen. Eläinlääkäriohjelmista käytetään usein myös termejä klinikkaohjelma sekä eläinlääkäriohjelmisto. Lisäksi jotkin eläinlääkärit käyttävät omatekoisia ohjelmia. Eläinlääkäriksi ulkomailla opiskelemalla eläinlääkäriksi voi opiskella myös muualla kuin Suomessa. Viron Tartossa sijaitsevassa Viron maatalousyliopistossa Eesti Maalikool EMU opiskelee merkittävä määrä suomalaisia eläinlääkärin ammattia.
kuultiin, paikallinen suomalaisten opiskelijoiden opiskelijajärjestö on Suolet ry. Suomalaisia eläinlääketieteen opiskelijoita on ja on ollut monissa eurooppalaisissa yliopistoissa ennen kuin koulutus alkoi Suomessa. Tavallisin opiskelupaikka oli Tukholma. Myös Oslossa on ollut paljon opiskelijoita, Saksan yliopistoissa Hannoverissa, Berliinissä, VRDDDR, Münchenissä, Gießenissä sekä Leipzigissä on ollut jatkuvasti opiskelijoita. Itävallan Wienissä on myös opiskeltu. Yksittäisiä opiskelijoita on ollut Italiassa, Englannissa ja jopa Australiassa. Ennen EU-aikaa laillistuminen oli työlästä, mutta nykyisin varsinkin EU-maa. Mistä valmistuneille tutkinnot voi hyväksytyttää melko helposti. Samoin säännöin voi Suomessa valmistunut eläinlääkäri siirtyä muihin EU-maihin. Eläinlääkintäauto eläinlääkärin työtä harjoittava eläinlääkäri on oikeutettu hankkimaan autoverosta vapautetun eläinlääkintäauton. Eläinlääkintäauton tulee olla henkilöautosta M1-luokka tai pakettiautosta N1-luokka, rakennettu ja varustettu ainoastaan eläinlääkintätyössä käytettäväksi tarkoitettu auto, jossa on tilaa matkustajille vain kuljettajan vieressä olevilla istuimilla. Lisäksi eläinlääkintäauton ohjaamoosan takana olevan tilan sisäkorkeuden tulee olla 0,8 × 1,4 metrin pituisella alueella vähintään 0,5 metriä. Tässä tilassa tulee olla eläinlääkintätyötä varten kiinteästi asennettu koneellisella jäähdytyslaitteella varustettu säilytystila sekä kiinteät kaapit, laatikostot ja muut tarpeelliset rakenteet. Mitään erityisiä merkki-, malli- tai hintarajoituksia eläinlääkintäautolla ei ole, kunhan auto on alun perin ollut joko henkilöauto tai pakettiauto, koska eläinlääkintäautosta tulee N1-luokan erikoisajoneuvo, sillä saa ajaa enintään 100 kilometriä tunnissa, jos sen omamassa on enintään 3500 kilogrammaa. Asetus ajoneuvojen käytöstä tiellä 1257/1992 N1 maam. Eläinlääkintäautoa saa käyttää ainoastaan eläinlääkintätyöhön, ei yksityisajoon, koska eläinlääkintäauton tulee olla eläinlääkärin tointa harjoittavan eläinlääkärin omistama. Leasingauto ei voi olla eläinlääkintäauto, sillä leasingsopimus katsotaan vuokrasopimukseksi. Eläinlääkintäauton verovapaus kuoleutuu 4 vuodessa, minkä jälkeen ajoneuvoluokan saa muuttaa ilman veroseuraamuksia. Kuoleutumisaika lasketaan rekisteröintipäivästä tai siitä päivästä, jolloin ajoneuvo on muutoskatsastettu eläinlääkintäautoksi. Eläinlääkintäauton ajoneuvoluokan voi muuttaa ennen verovapauden kuoleutumista, jolloin ajoneuvoverosta vähennetään 48 rekisterissä oloajan kutakin täyttä kuukautta kohti. Ajoneuvoluokan muuttaminen voi tarkoittaa esimerkiksi sitä, että eläinlääkintäautorekisteri eräidään verolliseksi henkilöautoksi, jolloin sitä saa käyttää yksityisajoon tai sen voi myydä yksityishenkilölle. Ilman ajoneuvoluokan muuttamista eläinlääkintäauton voi myydä vain toiselle eläinlääkärin työtä harjoittavalle eläinlääkärille tai muuttaa muun verovapaan ajoneuvoluokan autoksi, kuten pelastusautoksi tai invataksiksi. Ilman veroseuraamuksia katso myös eläinlääkintäauton. Lääketieteen historia yliopistotutkinnot lääkäri.